No, nimeni on Anders Bo Christensen ja minä puhun tanskaa, joten jos te ymmärrätte tanskaa, niin hyvä niin, tai sitten käytätte näitä kuulokkeita. Minä aion kertoa kolmesta asiasta. Minä tulen kansallisesta ekstremismin ehkäisykeskuksesta Tanskasta, joten siitä kerron hieman, miten se on rakennettu. Sen jälkeen kerron yleisesti tästä ennaltaehkäisymallista Tanskassa ja viranomaisyhteistyöstä. Ja lopuksi, toivottavasti pääsemme sinne asti, annan esimerkkejä konkreettisista toimista ja hankkeista, jotka ovat joko toiminnassa tai ainakin pian tulossa toimintaan. Tämä kansallinen keskus ekstremismia ja radikalismia vastustamaan, se on integraatio ministeriön ja työministeriön alaisuudessa. Meidän ydintehtävämme on, jotka ovat siis keskeisiä meidän työskentelyssämme. Ensinnäkin kyse on siitä, että niin paljon kuin mahdollista meidän pitää tehdä työtä sen eteen, että tutkimus ja käytäntö toimivat yhteen. Me haluamme tehdä läheistä yhteistyötä kunnan johtajien kanssa ja niiden kanssa ammattikentällä, jotka tekevät tätä työtä käytännössä. Sen lisäksi meillä on konkreettisia neuvonantotehtäviä kunnille ja muille toimijoille. Ja me kehitämme koko ajan menetelmiä ja keinoja ja teemme tämän yhteistyössä kunnan johdon kanssa. Tarkoitus on myöskin kouluttaa ammatti-ihmisiä, siis ne, jotka tekevät tätä työtä työkseen. Ja me teemme yhteistyötä myöskin rikospoliisin kanssa ja turvallisuuspoliisin kanssa. Ja me teemme yhteistyötä niiden kanssa, joiden tarkoitus on tehdä ennaltaehkäisevää työtä. Ja myöskin opetusministeriön kanssa. Ja tässä oli tällainen selkeä juliste, mutta voidaan nähdä, että meillä on kaksi määritelmää. Ne muistuttavat niitä määritelmiä, joka nyt kun olemme täällä pohjoismaisessa foorumissa, niin nehän muistuttivat tämän suomalaisen esittämiä määritelmiä. Eli ekstremismi siinä, jos ajatellaan ajatuksesta tekoihin ja halutaan luoda jonkinlaista muutosta, ja radikalisaatio taas, siinä on kyse prosessista. Tässä yhteydessä on tärkeää mainita, että ennaltaehkäisy Tanskassa, siinä on kyse siitä, että ekstremismi käsitetään tällaisen niin kuin kielteisen toiminnan ehkäisyksi. Ja Tanskan ennaltaehkäisy toiminnassa sekä kansallisesti että paikallisella tasolla niin keskitytään juuri siihen. Ja tässä oli taas tämä selkeä malli ja kaavio tästä toiminnastamme. No, jos me katsomme tätä keskimmäistä pylvästä, missä lukee hyvinvointi, welfare, niin siinä on tämä keskus Siri, mistä minä tulen. Jos katsotte teidän vasemmalle, niin näette, että toinen keskeinen toimija on oikeusministeriö, eli turvallisuus, varmuus ovat hyvin tärkeitä tekijöitä. Nämä kaksi pylvästä tekevät yhteistyötä. Viimeisen 10 vuoden ajan ovat tehneet sitä. Tämä keskus perustettiin 2017 alussa, eli se on konkreettinen tulos tästä ennaltaehkäisytyön yhteistyöstä, mutta tätä työtä on toki tehty jo 10 vuotta. Eli se, että täytyy varhaisessa vaiheessa ennaltaehkäistä, siitä ollaan tietoisia, ja tietysti
varmasti Tanskan yhteydessä ja myöskin Norjassa sain kuulla, niin koulutussektori on hyvin tärkeä, kun puhutaan ennaltaehkäisystä. Eli annetaan tukea opettajille sekä peruskoulussa että toisen asteen koulutuksessa, jotta voidaan sitten käyttää näitä metodeja opetuksessa ja myöskin kun ollaan yhteyksissä niihin nuoriin ja oppilaihin, joiden kanssa ollaan hyvin, jotka opitaan tuntemaan hyvin. Tämähän ei ole mitään uutta. Tanskan malli, tämä yhteistyö ja ennaltaehkäisy yhteistyömalli, sillä on noin 40 vuoden niin kuin tausta jo. Täällä puhutaan koulusta, sosiaalitoimesta, poliisista. Ja puhuttiin siitä aikaisemmin jo, että kun varhaisessa vaiheessa huolestutaan rikollisuudesta, niin koulun, sosiaalitoimen ja poliisin piti tehdä yhteistyötä. Ja tämä on mahdollista lainsäädännön puitteissa tehdä, kun kyse on ennaltaehkäisystä. Sen lisäksi on vielä yhteistyötä poliisin, sosiaalitoimen ja mielenterveyspuolen kanssa. Niin siis on mahdollista jakaa tätä tietoa, jos ollaan huolissaan, kun on kyse ennaltaehkäisystä. Jälkeenpäin se on sitten jo vaikeampaa. Jos nyt katsomme vielä tätä kaavaa, niin huomaatte, että näiden kahden pykälän välissä, tämän punaisen ja sinisen välissä, oikeusministeriön ja hyvinvoinnin välissä, siellä lukee infotalo. Ja infotalo on tällainen konkreettinen paikka, jossa voi keskittyä sellaisiin huolenaiheisiin, jotka liittyvät radikalisointiin. Niitä on Tanskassa useampia ja jokainen poliisipiiri on siis yksi kunta ja poliisi on tämä koordinoiva tekijä tässä tai toimija tässä ja sitten siellä jaetaan tietoa, ajankohtaista tietoa, mikä on saatavilla, minkälaiset trendit ovat kansallisesti ja alueellisesti ja sitten on tämä infokunta, joka on kunnan tasolla. Siellä käsitellään yksittäisiä asioita, kun on joku huolenaihe, kun puhutaan ennaltaehkäisystä. Ja tässä tämä lainsäädäntö, mihin mainitsin näiden tämän yhteistyön tiedon saamiseksi, niin tässä on tämä lakipykälä 115, jonka kautta on mahdollista saada tietoa, jos on ennaltaehkäisystä kysymys ja kun on huolissaan. No sitten muutama asia tiedosta ja työkaluista. Meidän keskeinen toimintammehan, tehtävämme on pitää huoli siitä, että se tieto, minkä me saamme tai olemme hankkineet, että se olisi niin konkreettista kuin mahdollista ja se toteutettaisiin niin, että sitä voidaan myös käytännössä hyödyntää. Sekä sosiaalitoimen puolesta poliisissa ja niin edelleen. Minulla on 5 konkreettista esimerkkiä tässä. Me olemme laatineet kuntien panoksista kartoituksen, joka tarkastelee tätä asia ja se osoittaa muutamia asioita. Minulla on, mikä tässä nyt on keskeistä, on se, että kunnat yleisestikin tekevät työtä sellaisten asioiden parissa, jotka koskevat nuoria, jotka ovat yli 18-vuotiaita. Ja tässä on nyt sitten kyse eri lainsäädännöstä, että onko kyse niin kuin aikuisesta vai nuoresta, mutta on tärkeää, että tällainen lainsäädäntö on olemassa, jotta voidaan tätä yhteistyötä tehdä. Useimmat kunnat, 88% käsittelevät asioita, joissa radikalisointi on yksi osa laajempaa asiayhteyttä ja 62% kunnista käsittelee asioita, joissa myöskin radikalisointi on ollut keskeinen huolenaihe. Ja sitten on sellaisia vain 1%, jotka käsittelevät vasemmistoekstremismiä, 23% oikeistoekstremismiä,
Ja sitten ei kovin yllättävää, että hyvin monet, niin kuin tässäkin tänään on mainittu, hyvin monet kunnat ovat keskittyneet ääri-islamismiin. No, tämä tutkimus on kuitenkin osoittanut, että on hyvin suurta vaihtelua sen suhteen, miten ymmärretään nämä käsitteet ekstremismi ja radikalisointi, joten meidän on laadittava oikeastaan yhteinen kielikin, jotta kaikki ymmärtävät, ne jotka tekevät tämän asian parissa työtä, ymmärtävät tämän samalla tavalla. Toinen asia, mistä haluan kertoa, toinen aloite, minkä olemme tehneet, on tällainen tietokartoitus, jossa meillä on muutamia parametreja ja me olemme laatineet mallin, olemme siis suodattaneet 1709 julkaisua 65. Siellä on monia, jotka kertovat jotakin, 38 näistä kertoo ekstremismistä, 2, joka kertoo sen ennaltaehkäisystä ja 25 tämän ekstremismin synnystä. No mitä nyt sitten olemme niistä miettineet? Me olemme, siis tässä on kyse siitä, ennaltaehkäisypanoksesta, miltä se näyttää perustavanlaatuisesta ihmisnäkemyksestä. Ja tämä koskee myöskin muita. Tätä voidaan laajentaa myös muihin asioihin. No kuka sitten on se, joka arvioi? Siis mikä on relevanttia? Asiantuntijat, tämä on peer-reviewed, eli tässä on muut ovat katsoneet sitä, mitä tässä on tarkasteltu, ja sitten on otettu siis tutkimuspuolelta, ja sitten on käytännön tekijät, toimijat, ja sitten tämä keskus. Tässä tutkitaan eri tekijöitä ympäristössä, rekrytointia, yksilöllisiä riskitekijöitä, ideologiaa ja niin edelleen. Tämä on myöskin englanniksi saatavilla. Tämä ei ole mitenkään lista hyvästä tutkimuksesta tai luettelo, missä on vastaukset kaikkiin kysymyksiin, mutta tämä on tällainen pieni ydin siitä niin kuin yhteisistä käsitteistä, joista voidaan lähteä. Tämä ei ole siis staattinen dokumentti, vaan tätä koko ajan päivitetään. Mitä tutkimus on osoittanut, on se, että on 4 asiaa, jotka menevät koko ajan kulkevat tämän kirjallisuuden läpi. Siis tätä voidaan tarkastella, vaikka ne eivät olekaan staattisia. On siis merkittäviä tekijöitä yhteiskunnassa. On hyvin paljon tietoa siitä, mitä ryhmätasolla tapahtuu. Ja ollaan aika yksimielisiäkin siitä, että mitkä tekijät ovat keskeisiä. Ja sehän on hyvä asia, kun puhutaan ennaltaehkäisystä, koska ainakin Tanskassa niin tätä katsellaan usein kriminologian ja sosiaalitoimen taholta. On hyvä katsoa myös ryhmätasolta. Ja sitten on aika paljon tutkimusta näistä yksilöllisistä riskitekijöistä. On aika paljon olemassa tietoa siitä, että mikä vie yksilön ekstremismiin. Ei niinkään paljon tietoa siitä, miten siitä päästään pois. Eli siihen on vielä matkaa. No sitten on se osa, joka käsittelee tätä ennaltaehkäisyn tietoa. Eli tässä on 1, 2, 3, eivät ole siis tässä järjestyksessä välttämättä, mutta on olemassa paljon tietoa niin kuin kansalaistasolla, tutkimuksessa. Kyse on siitä, että pitää rakentaa tätä tietoa, kapasiteettia kansalaisten parissa, pitää antaa tietoa ja on erittäin keskeistä, että tuetaan ihmisiä, joilla on tällainen, jotka ovat haavoittuvassa elämänvaiheessa. Tässä yhteydessä se ei ehkä nyt ole välttämätöntä sanoa, mutta on siis tärkeää antaa tukea myöskin niille, jotka ovat jo vaikeassa tilanteessa. No sitten on sellaista, missä pitää saada perheet ja lähiverkostot mukaan tähän työhön. Ja myöskin lähiyhteiskunta
on osallistettava ja sen jälkeen vielä on toimia, joiden kautta voidaan koulut pitää antaa kasvattaa osaamista näiden ammattilaisten, siis ne, jotka tekevät tätä työtä ammatikseen, niiden ohella, niiden parissa ja myöskin pedagogisia menetelmiä on kehitettävä. No, tässä on tällainen arviointimalli, tämä on aivan uutta arviointityökalu, joka on siis juuri nyt, kun tässä olen puhumassa, niin sitä levitetään nyt näihin infotaloihin, joista aikaisemmin puhuin, sekä niille kouluttajille että niille työntekijöille, jotka siis paikallisella tasolla ovat siis sosiaalitoimesta, poliisista, tekevät tätä informaatiotyötä, niin on kehitetty tällainen työkalu, jotta he voivat puhua niin kuin samoista asioista. Tässä on 5 ulottuvuutta. Oikealla on kyse persoonallisuustekijöistä, psyykkisestä haavoittuvuudesta, perheestä, verkostosta, vapaa-ajasta, koulutuksesta, työllisyydestä. Tässä on sitten löydettävä nämä vastavoimat näihin. Eli tässä tarvitaan siis resursseja. Siis on 4 ulottuvuutta, jotka käsittelevät riskiä. Se, että ollaan huolestuneita tällaista retoriikasta, on väkivaltaan myönteisyys, rikollisuushistoria ja ovat siis huolestuttavat verkostot ja suhteet. Tässä nämä niin kuin toimivat keskenään ja tätä nyt ollaan viemässä eteenpäin juuri tällä hetkellä. Ja sitten on vähän vanhempi aloite, jonka olen ottanut tässä mukaan tänään, koska tästä meillä on eniten kokemuksia tähän asti ja se on tällaiset ratkaisukeskeinen työ olemassaolokompetenssiin. Me olemme kouluttaneet 141 mentoria ja tällaista coachia, jotka sitten tekevät työtä tämän olemassaolopsykologian parissa. Siinä on tällaisia tasapainottavaa riskiarviointia. Ne on 3 olemassa olevaa työkalua käytettävissä. Tämä ei ole siis keksitty mistään ihan ilmasta, vaan täällä on Science of Safety, ja sitten on olemassa ollut psykologia ja ratkaisukeskeiset keskustelut, jotka ovat siis keinoja. 6 päivän kurssi, jossa on seurantaa 1,5 vuoden jälkeen, ja erityisesti nämä mentorit sitten, jotka ovat huolissaan tästä ekstremismistä ja radikalisoitumisesta, jotka käyttävät tätä hyväkseen. No lopuksi vielä, kun aika tässä kulkee, niin meillä on myöskin uusi konsepti, mitä käytetään neuvonannossa, jossa tuetaan kuntia toimintasuunnitelmien laatimiseksi, jotta voitaisiin ennaltaehkäistä ekstremismiä. On olemassa nimittäin aukkoja siinä nykyisessä ennaltaehkäisytyössä, eli nyt tämän tarkoitus on tukea sitä, mutta ei tietenkään tarkoita, että kuntien pitää muuttaa koko strategiansa tai koko työtään, mutta tässä on tarkoitus niin kuin täydentää niitä aukkoja, joita on olemassa. Ja että jos kunnassa tapahtuu joku akuutti tilanne, niin täytyy tietää heti, että kuka hoitaa mistäkin. Tässä on siis strategiaa ja mietitään ja saadaan ihmiset myöskin toimimaan yhdessä. Tämä emme ole itse keksineet, vaan me olemme tehneet yhteistyötä 10 kunnan kanssa, jotta ja on ollut, tätä on tehty 1,5 vuotta, ja nyt on sitten uusia kuntia tulossa mukaan, jotka saavat sitten neuvoa tällaisen toimintasuunnitelman laatimiseen. Se ei ole lakisääteistä Tanskassa, mutta me kyllä suosittelemme, että saataisiin tällaiset toimintasuunnitelmat kaikkiin kuntiin, mitä tulee ekstremismin, radikalisoitumisen ennaltaehkäisemiseen. Tässä on meidän kotisivumme. Kiitoksia.